välipäivinä 2013. Ihanaa, että sä oot kotona tänään. Kaikki ei ole sitä, miltä näyttää. Onko sulla kesken siellä joku? Tää? Ei. Siellä. Tämmöstä vaan, että se... Se Roope Salminen ja koirat. Mä niin odotan sitä. Koirat lauantain. Yes. Niin, se on paras joululahja, mitä sä oot ikinä mulle rakas antanut. Mä niin rakastan sua. Sitä nyt ei... Sitä ei ole sitä keikkaa. Mitä? Mitä sä sanoit? Tai näin tässä sanotaan, että koirilla ei enää keikkoja tänä vuonna ja sehän on tämän vuoden... Koirilla pitää olla keikka lauantaina. Tää koko joulua ei tule. Mä oon perunut meidän Taimaan matkan 2 viikkoa. Mä oon tehnyt Taimaan. Okei. Okay. No mitäs tää keek? No, mua ei kiinnosta se. Mä haluan koirat! Tajutsä, mä haluan koirat lauantaina! Mutta kun kaikki vaikuttaa synkältä... Ei tule joulua. Ei kinkkua, ei kalkkunaa, ei mitään. Ei seksiä. Mitä sä nyökytät? Mä haluun avioeron! On otettava asiat omiin käsiin. Rakas joulupukki, minulla on vain yksi toive. Voisiko Roope Salminen ja koirat esiintyä vielä kerran Tavastialla? Niin meilläkin olisi onnellinen joulu. Kiitos paljon. Ja välillä... Jos vain uskaltaa uskoa. Sinusolat, hinni ja aprat, aprat ja aprat, mitä tämä on kanta. Siinä se on ja nyt koiraa vähän vauhtia näin tänään liikkeelle. Hurjimmatkin toiveet. Ne mahdottomiltakin tuntuvat. Saattavat toteutua. Koirat, joulupukki on julma tänä jouluna teille. Ei koirilla voi olla joululomaa, ei se ole joulupukillakaan. Te joudutte treenaamaan koko joulupyhän, koska Tavastialla ensi lauantaina teillä pitää olla uudet biisit ja uusi setti. Sitä vaatii kansa, sitä vaatii Suomen lapset, sitä vaatii kaikki. Aika käydä hommia. Meillä ei sitten tuu joulua. Mikä siinä on? Oi! Mitä me salattiin? Roope Salmisen ja koirien liput. Tästä olisi sittenkin tulla ihan hyvä joulu. Välipäivien kuumimmat bileet. Roope Salminen ja koirat. Noahkin, Lieminen, Ronja, Axel Smith, Rudy Rock sekä muita yllätysesiintyjiä. Tule tanssimaan joulukinkut vyötäröltä Tavastia tänä lauantaina liputtiketistä nyt!